TT. Savuu, savuu, savuu. Pläni, pläni, pläni. Haakaa bombikin. Mä oon kyllä kuollut mies tässä vaiheessa. Mä en kyllä et kuule mitään. Yks on pehmeä. Poika. Kaks kutin. Oh my god! Toi oli kyllä... Get the hell out of here! Vittu sairas, hyi olko! Pitää ottaa puukkoa. Yks toperi. Shortis yks, shortis yks. Catwalk. Venää, mä otan puukko. Ui kolme! Ikkuna on dinkki. Jäl yks. Oi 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 oi. Mitä? Mikko! Mikko! Top media ikkunaa.